Mira, veme. Oi se kyllä, että pitää voida tärkkämään. Vähän kaikkea. Mä kuulen sen takaa. Pärnössä. Pärnössä. Pärny ranta ujumaan. Sori mennä. Mä sun kaikki, kun mehän vaan mä en saa, kun se kutti tänne. Mä en tiedä, kun se meni. No mitä juppi? Sen siitä. Sen piirtos. Miks mä liian hyvä? Kuinka pussi se? Missä se oli? Oh, sininen se. Ah, mulla on vaja. Miks mä vitsin nyt päälle? Ei mennyt se siitä reformi. Jaa, olen kyllä kuulemma. Mä vaatii